Hyvää iltaa, ei kun siis maaliskuista iltaa. En tiedä miltä tämä näyttää. Meillä tulee Turussa räntää oikein kunnolla. Oli välillä jo niin kesäistä. Tuota, tänään on kiinnostava aihe. Meitä on 87 ilmoittautunutta, että kovasti kiinnostaa. Tiina Isoaho, yksi meidän kouluttajista ja meidän hallituksen jäsenistä, pitää esityksen mielenterveyspalvelujen haasteista ja mitä se logoterapian apu siinä sitten voisi olla. Tiinalla on pitkä kokemus sekä mielenterveystyöstä monipuolisesti, sä saat itse kertoa siitä sitten enemmän, ja sitten myöskin logoterapeuttisesta työotteesta. Yksi vuosikymmeniä logoterapian kanssa työssä orientoituneista logoterapeuteista, niin saadaan myöskin kokemuksen ääntä sitten. Logoterapiainstituutti ja Suomen logoterapeutit LIF ry näitä webinaareja aina yhdessä järjestää ja toivottelen molempien puolesta teitä tervetulleeksi tähän iltaan. Toivon, että tulee kysymyksiä, tulee keskustelua, kommentteja. Chattiinkin voi laittaa ja Sinimäen Anttele, joka on meidän IT-tuki, sieltä sitten niitä nostaa keskusteluun. Tiina, ole hyvä. Kiitos. Ja äsken harjoittelin tätä jakamista, niin katsotaan kuin se käy. Näkyykö nyt? Näkyy oikein hyvin. No niin. Semmoinen apu tässä nyt pitää pyytää vielä, että mulla täällä oikeassa reunassa nyt näkyy niin kuin näitä osallistujia. Miten minä saan tämän väkkärän tästä? Siinä on ihan rasti siinä vasemmassa yläkulmassa tai oikeassa riippuen mitä käytät sitten, mitä ohjelmaa, mutta että painat sen alas tai suljet kokonaan. Ei ole rastia, kun antaa vaan täyden. Saako sitä pienennettyä sitten? Tai sitten siirrät vaan johonkin sivuun, jossa se ei häiritse enää. Ai, tämähän on kätevä. Olkoon tuolla. No niin, hyvä. No niin, lyhyesti esitellään puhuja, eli tosiaan on psykiatrinen sairaanhoitaja peruskoulutukselta ja ihan niin kuin Pirjo tuossa sanoi, niin pitkään logon parissa toiminut ja tosiaan logoterapiaa paljon käyttänyt. Lyhyesti mun työhistoria on valmistumisen jälkeen semmoinen, että on ollut psykiatrian poliklinikalla töissä avovastaanotossa, niin ajanvarauksella tapahtuvassa avovastaanotossa ensin, sitten vuosia ja sitten akuuttityöryhmässä ja päihdeklinikalla ja sitten pitää oikein luntata. Sitten olin vielä lyhyen aikaa jo tämmöisessä psykiatrisessa kuntoutusyksikössä, jossa se toiminta oli pääasiassa ryhmätoimintoja. Ja logoterapeutiksi olen valmistunut 2004. Eli ennen kuin valmistuin sairaanhoitajaksi, niin aloitin sitten siellä loppuvaiheessa logoterapia-opinnot vuonna 1999. On tässä mukana oltu enemmän tai vähemmän. Mutta mennään aiheeseen, jota pyydettiin, ja aihehan on tosiaan ajankohtainen tänäkin päivänä. Mutta joo, siis tämän hetken tai tämän ajan haasteet tässä mielenterveys, ja oikeastaan tässä pitäisi ja voisi hyvin lukea mielenterveys- ja päihdetyössä. Niin kuin olette varmaan medioita, jos yhtään olette seuranneet, niin paljon puhutaan näistä hoitoon pääsyn viiveistä tänä päivänä. Ja
vaikka välillä on ollut semmoisiakin uutisia, että hoitojonot on lyhentyneet, niin se on ilmeisen niin kuin semmoinen vaihteleva tilanne. Pääasiassa niin kuin hoitoon joutuu odottamaan pitkiä aikoja. Ja tähän alkuun olen laittanut näistä nuorista, koska niin sopivasti sattuu, että tässä maaliskuun alussa julkaistiin nuorisobarometrin tutkimus ja siinä kertovat, että nuorten epävarmuus on korkeammalla kuin koskaan mittaushistorian aikana niin kauan kuin näitä barometreja on tehty ja nimenomaan epävarmuus tulevaisuuden suhteen. Ja siellä siihen vaikuttavia asioita on esimerkiksi tämmöinen, että nämä maailmanpoliittiset tilanteet, 60% tuon tutkimuksen mukaan kokee turvattomuutta sodista, yhteenotoista ja tietysti siitä, jos nyt Suomesta puhutaan, että Suomeenkin tulee sota jonkun ajan kuluttua, siellä oli erilaisia arvioita näiltä nuorilta. Sitten toisaalta on paineita työelämästä ja työn saamisesta ja myös työn mielekkyydestä ja vaatimuksista, niin kuin, että pitää opiskella nopeasti. Aika monet, mitä mä luin niistä, niin nuoret oli niin kuin sitä mieltä, joka on mun mielestä tervettä, että kauhean nuorena pitää päättää jotenkin se, että minne lähtee opiskelemaan ja voiko siitä olla sitten varma, että se on nyt sitä, mitä niin haluaa lopun perin tehdä ja sitten se, että opiskelun he kokee paineita siitä, että opiskelu pitää suorittaa nopeasti. Ja sitten tämä valtion nuorisoneuvosto, sieltä heidän julkaisustaan löysin hyvän pätkän, jota nyt lainaan tässä. Siis nuorten tulevaisuuden uskon vahvistaminen edellyttää, että ymmärrämme nuorten tulevaisuuteen liittyvien kysymysten olevan yhteiskunnallisia kysymyksiä, joiden ratkominen vaatii aikuisilta tukea ja päättäväisyyttä ja nuorin panostamista leikkaamisten sijaan. Ja tämä oikeastaan sitten ohjasi mun pohdintaa tuolla myöhemmin aika paljon, vaikka nämä asiat ihan yhtä lailla kohdistuu niin kuin myös aikuisväestöön. Myös aikuisväestöstä on tutkimus, että noin joka 5 kärsii jonkinlaisesta mielenterveyshäiriöistä. Vielä useampi kärsii elämänsä aikana. Olikohan siellä semmoinen, että joka toinen. No nuoriin liittyen vielä tosiaan tämä varhaisen tuen puute, niin on myös semmoinen asia, joka on huomattu ja joihin on toivottu puututtavan. Eli ei ole riittävästi näitä matalan kynnyksen palveluita, esimerkiksi koulupsykologit ja kuraattorit, joita tarvittaisiin enemmän, tai ylipäänsä semmoista keskusteluapua, jota nuoret ehkä kaipaisi kuitenkin, vaikka sellaistakin ilmapiiriä välillä on, että ei ne halua mitään muuta kuin somessa olla. No, tämä on tuttu kans asia mediastakin, että kysyntä ei vastaa, tai kysyntään ei pystytä resurssien vuoksi vastaamaan. Tarvehan on kasvanut monista syistä, vaikka siis varsinainen sairastavuus edelleenkään ei ole esimerkiksi masennuksen osalta kasvanut, mutta että sellainen ilmapiirin muutos on 70-luvulta lähtien kuitenkin tapahtunut jo, näin sanottiin, että mielenterveysongelmista on kuitenkin helpompi tänä päivänä puhua ja niitä on helpompi ottaa esille ja ehkä myös avun hakemisen kynnys on madaltunut. Mutta sitten on myös semmoista tietoa, että mielenterveyspalveluiden osuus terveydenhuollon käyttämistä tai käyttömenoista niin on laskenut koko 2000-luvun.
ja on enää noin 4,5% kaikista käyttömenoista. Ja psykiatrinen hoito saa yhä pienemmän siivun erikoissairaanhoidon rahoituksesta. No sitten mielenterveys- ja päihdeongelmat heijastuu ihan selkeästi lastensuojeluun ja lastensuojelun kuormittumiseen. Ja ei vähiten sitä kautta, että kun ihmiset eivät saa tarvitsemaansa hoitoa, niin lapsia joudutaan yhä enemmän sijoittamaan kodin ulkopuolelle, kun ei sitä tukea saa tarpeeksi ajoissa. Nämä on aika rajuja luettavia, vaikkakin tuttuja asioita itselle. No sitten on kirjoituksia ylisukupolvisista ongelmista. Perheen päihdeongelmat. Pitää muistaa, että monesti päihdeongelmat sekä aiheuttaa psyykkisiä häiriöitä ja ongelmia, niin myös niitä pyritään hoitamaan niin sanotusti itsehoitona erilaisilla päihteillä. Ja siitä perheissä mahdollisesti syntyviä traumatisoivia kokemuksia syntyy myös. Ja sitten huono-osaisuus kasautuu ja vaatisi sellaista pitkäjänteistä palvelujärjestelmää, jota tänä päivänä psykiatriassa eikä oikein varsin paljon päihdehoidossakaan niin välttämättä enää ole. Itse olen valmistunut ensimmäiseen terveydenhuoltoalan ja psykiatrian tutkintoon, eli mielisairaanhoitajaksi vuonna 1983, ja silloinhan oli aivan toisenlaiset palvelujärjestelmät. En sano, että niissäkään ei olisi mitään moitittavaa tai paranneltavaa ollut, mutta että se tällainen pitkäjänteisyys saattoi paremmin toteutua. Vielä kun olin psykiatriassa, niin alettiin puhumaan tämmöisestä makkaratehtaasta. Eli se kuvasi sitä ilmiötä, että ihmiset pitää saada hoitoon tiivistä, ytimekästä ja sitten pois. Ja se aika moneen psykiatriseen ongelmaan esimerkiksi tai mielenterveysongelmaan niin kuin, sopii huonosti, koska usein niiden häiriöiden tai ongelmien kehittyminenkään ei tapahdu viikossa tai parissa, vaan ne on yleensä pitkäjaksoisia prosesseja. No sitten haasteita tuottaa myös nämä alueelliset eroavaisuudet. Niitä on aina ollut, mutta että jos ajatellaan Suomea ja miten asutukset ja ihmiset on keskittyneet ja niin edelleen, että paikoissa, joissa on paljon ihmisiä, on yleensä myös paljon enemmän vaihtoehtoja hoidon suhteen, enemmän ehkä tarjolla, mutta että se sitten tietyllä tapaa kompensoituu sillä, tämä ajatus, että niitä on paljon, niin että kun on paljon tarvitsijoitakin. Mutta sitten on alueita, joissa ei ole oikeastaan sillä omalla alueella eikä välttämättä lähelläkään niin kuin saatavissa mitään julkista apua ainakaan. Sitten matkat on pitkiä ja se tuottaa omat ongelmansa. Ja sitten myös sairastavuudessa on alueellisia eroja. Niihin en mennyt niin kuin tarkemmin, mutta että on sitäkin, kun kaikkea tutkitaan, niin on selvitetty, että minkälaisia ongelmia tavallaan, ja jos puhutaan psykiatrisista häiriöistä ja sairastavuudesta, niin eroja on eri alueiden välillä koko Suomea ajatellen. No sote-sekoilut on ollut yksi haaste. Tämä on nyt mun ihan oma sana. Mä yleensä tai yleistän tämän alle nyt ehkä vähän liikaakin, mutta että onhan nyt sekin aika tunnettu asia, että tämä hyvinvointialueiden perustaminen ja organisoituminen ja semmoinen, niin ei se ole ihan kivutta käynyt, ja se on näkynyt. Minä olen viimetteeksi työskennellyt 12-13 vuotta, kun minä nyt olin tuossa kriisityössä, ja
niin meillä kuin mitä sitten muualla olevia kollegoita tai muualla olevien kollegoiden kanssa tuli puheeksi asiat, niin samat kokemukset oli, että kriisityössäkin tämä palveluiden puute näkyi sillä lailla, että yhä useammin tuli asiakkaita sillä lailla, että heillä oli jo lähete vaikka vetämässä ja sitten se aika saatu, eikä siitä hoitotakuusta puhettakaan, aika oli saatu kuukausien päähän ja he tarvitsevat tällaista kannattelua sinä aikana. Ja sitten myös se, että palveluiden nämä tapaamisvälit on selvästi kasvanut viime vuosina, että ihminen, joka tarvitsisi alkuun vaikka viikoittaisia tapaamisia, sit voi höllentää, kun se tilanne alkaa olla ohi, niin ne melkein järjestää ne tapaamisvälit on kuukautta jopa yli. Ja tämä on taas mun huomautusasia, että mun näkökulmasta silloin ei voi oikein hoidosta puhua. No, korona on omalta osaltaan vaikuttanut. Tietyllä tapaa niin kuin ahdistuneisuushäiriöt ja masennukset on noussut koronan aikana, se on niin kuin ymmärrettävää, mutta ne ei ole sen jälkeen laskenut sille entiselle tasolleen, kun koronasta on päässyt. No sitten on ollut näitä työtaisteluita, ne on vaikuttanut tietysti omalta osaltaan niin kuin hoidon saatavuuteen ja sitten talousasiat. Leikkauksia on tapahtunut ja tapahtuu. No, tämä ei ole mun mielestä haaste, vaan oikeastaan halusin kuitenkin nostaa senkin, että perusterveydenhuoltoonhan on tullut tämmöinen lyhyt psykoterapiapalvelu ja ohjattu omahoito tarjolle. Ja tämän hyvä puoli on minusta se, että mun kokemuksen mukaan varsinkin silloin, kun akuuttityöryhmässä toimin yhtenä työntekijänä, niin kun meillä oli paljon yhteistyötä somaattisen puolen kanssa, Imatralla esimerkiksi, niin tuli kyllä jotenkin näkyviin se, että ensinnäkin se yhteistyö oli aika pitkälti niin kuin ensiavun kanssa, esimerkiksi itsemurhaa yrittäneiden ihmisten hoidon piiriin saamiseksi tai semmoiseen akuuttikriisiin reagoiminen, niin niillä oli ensiavulla niin kiire, että ne ei oikein joutanut. Ja sitten myös heillä oli mun mielestä, niin kuin me joskus puhuttiinkin sitä, että semmoinen, minä en usko, että se on oikeasti niin kuin välttämättä osaamattomuutta, mutta arkuutta puuttua sitten määrätynlaisiin just tämmöisiin mielenterveyteen liittyviin asioihin. Ja silloin oli olemassa palvelu sitten sitä varten heille. Ja tähän oikeastaan näihin lyhytpsykoterapiapalveluihin, joihin nyt sit henkilöstöä perusterveydenhuollossa on koulutettu, niin niihin liittyy tämä terapianavigaattori. Ja se löytyy ihan netistä ja siellä voi tehdä itselleen kaikennäköisiä testejä ja se on aika yleisestikin tunnettu, sitä levitetään. Sitten me voidaan tietysti miettiä sitä, että mitä mieltä me ollaan siitä, että ihmiset pääsee itseään testaamaan ja tekemään ehkä omia diagnooseja, koska sekin tietynlaisena ilmiönä näkyy valitettavasti ja varsinkin nuorten kohdalla. He etsii itselleen jonkun diagnoosin. Mistä syystä, niin siitä varmasti tulee nyt tuossa vähän myöhempään. No mitä sitten näillä häiriöillä on vaikutuksia ihmiselle? Tämä on nyt hyvin tiivistetty, mutta ajattelin sillain, että jos miettii ihan yksilötasolla, eli sitä ihmistä, jolla niitä häiriöitä on, ja sitten heidän läheisiään, ja sitten yhteiskunnallisella tasolla. Nämä on muun muassa, minä olen lähteenä käyttänyt Mieli ry:n sivuja, kun siellä on aika hyvä niin kuin semmoinen tilastotietoa näistä vaikutuksista, mielenterveyden
terveyshäiriöiden vaikutuksista. Mutta niin kuin me logoterapiassa tiedetään, niin nämä häiriöt esiintyy psyykkisosiaalisilla alueilla ja sillä alueella ja näillä taidoilla ja tarpeilla niin voi sanoa, että vaikutukset on sitä suuremmat, mitä tulevaisuuteen ajatellen, mitä nuorempana ne alkaa. Ja tämähän on varmasti ihan helppo ymmärtää sitäkin kautta, että opiskelut vaikeutuu, työhön meneminen vaikeutuu ja arjen taidot on hakusessa. Ja tästä tuli mielenkiintoinen esitys tai juttu. En enää muista, katon että laitoinko mihin tämän. Joo, tämä oli tämmöinen neuropsykologi Kaisu Paulanto, joka kirjoitti siitä, että nuorella, jos alkaa niitä ongelmia olla, niin taas on loogista pyrkiä sujuvuuteen ja saumattomuuteen. Se taisi olla yksi otsikko. Tämän mahdollistaa niin kuin lopun perin se, että tämä mahdollistaa lopun perin sen, että niin kuin voi ajautua tilanteeseen, että jolloin ihmistä ei oikeastaan, niin ketään ihmistä ei tarvitse tavata, ehkä niitä läheisiä lukuun ottamatta. Voi tehdä ne ostokset netissä, ruoan voi tilata kotiin, videoyhteydet on olemassa, viestintää tehdään niin kuin somen kautta ja niin edelleen. Ja voi pelata, käyttää aikaa niin kuin sellaiseen pelaamiseen ja vältellä kaikkia semmoisia niin kuin hankalaksi koettuja tilanteita. Joutuu tavallaan semmoiseen ansaan, joka on nimeltään niin kuin helppous ja mukavuus niin kuin selviytyä, mutta että sitten se tosiasiassa niin kuin on ansa, josta on niin kuin, mitä pitempään se jatkuu, niin siitä on vaikeampi päästä. Se vaatii enemmän niin kuin sitä harjoittelua ja sen epämukavuuden sietämistä, joka olisi sitten kuitenkin niin kuin, elämälle tosi tärkeää, että pystytään niin kuin kasvamaan ja muuttumaan. Sitten hän puhuu vielä tästä, että se mukavuuden ansa niin kuin laskee hiljalleen sitä epämukavuuden sietokykyä. Ja helpotkin asiat voi vähitellen alkaa tosiaan tuntua entistä vaikeammilta ja sosiaaliset suhteet ahdistaa enemmän ja enemmän ja kaikenlainen osallistumisen kynnys nousee ja yksinäisyys lisääntyy. Ja sitten mikä ehkä niin kuin jotenkin traagisinta on, että ihminen alkaa uskoa siihen, että en osaa, en pysty, ei minusta ole, en voi. Ja tämä on minusta niin kuin semmoinen hyvin todelta tuntuva, kun teen nyt vielä tällaista epäsäännöllistä työtä nuorten aikuisten tämmöisessä asumisyksikössä, jossa näkyy myös niin kuin se, että toiset osallistuu, toiset tulee yhteisiin tilaisuuksiin, tapaavat ystäviään, he asuu omissa asunnoissaan täällä ja sitten on tätä yhteisöllistä toimintaa ja arjessa auttamista, sosiaalin Kelan asiointiauttamista ja sen sellaista tarvittaessa, mutta se on hirveän helppo todella niin kuin nähdä, että miten se koppiutuminen niin kuin tapahtuu, että kaikki ei tule ja se jäädään sinne omiin hoteisiin. Ja jos ei sitä ennen ole ollut ihmisiltä, tähän tapahtuu siis kodeissakin, että jos ei ole ollut mielenterveyden häiriöitä, niin tuota kautta helposti niitä saa kyllä kehitettyä. Mutta siihen pyritään niin kuin tämmöisissä yksiköissä niin esimerkiksi vaikuttamaan, että se ei pääsisi jatkumaan.
Ja no, tästä kohtaa pitää sanoa vielä sekin, että meillä on sit itsemääräämisoikeus, joka on hirvittävän vahva sitä ei niin vaan rikotkatakaan, että sieltä se kehittää kyllä ohjaajien motivointitaitoja, kun pakottaa ei voi. No perhe- ja läheisten tasolla vaikutukset on tietenkin aikamoiset. Kuormitus on kova, jos oma läheinen tai on se sitten lapsi tai vaikka kumppani tai vanhempi, niin se huoli ja hätä monta kertaa niin jopa pitkään jatkuessa niin saattaa sairastuttaa sen omaisen ja läheisen. Ja omaishoitajuus tuossa on sitaateissa niin kuin sen vuoksi, että he käytännössä on, kun nämä hoitoajat ja hoitopääsy viivästyy, hoitoajat on lyhyitä, niin kuka sitten ottaa sen kopin, niin kyllähän nämä omaiset ja läheiset on. Mutta tuo omaishoitajuus on tavallaan niin kuin pakotettua, ei ole vaihtoehtoa välttämättä, tai niitä vaihtoehtoja on vähän. Ja sen takia niin kuin ajattelen, että myös niin kuin tässä olisi ryhmä, jolle Lokolla olisi paljon annettavaa ja heillä tarvetta. Jopa se on tätä päivää ihan oikeasti, että jopa niin kuin vahvastikin itsetuhoiset ihmiset laitetaan kotiin, jos siellä on. Jos on niin kuin paikka, jos ajatellaan, että jos rumasti sanon, että jos ajatellaan, että siellä on muuta perhettä, niin sitten se ei ole yksin se itsetuhoinen ihminen. Semmoinenkin tutkimus olikohan se siellä samoilla sivuilla, mutta muuallakin mediassa on ollut, niin osui silmiin, jossa on tutkittu sitä, että itsemurhaa tehneitä ihmisiä ja heidän niin kuin sitä polkuansa, niin monet heistä on olleet yhteydessä hoitaviin tahoihin jopa samana päivänä sitten, kun ovat siihen ratkaisuunsa päätyneet. Ja se on myös niin kuin tosi huono asia. Onko nämä niitä syitä sitten, että siellä haasteissa oli myös sitä, että ei ole tarpeeksi paljon osaavaa henkilökuntaa? En tiedä, onko hoitoon pääsystä oikeasti tehty niin vaikeaa. Minulla on tässä lähellä ollut yhden ystävän tilannetta on voinut seurata. Hän on siis omainen ja hän kertoi, että on jopa kieltäydytty, on suoraan sanottu sekä vanhemmille että tälle sairastuneelle jo aikuisikäiselle tyttärelle, mutta nuorelle, niin on sanottu, että et pääse hoitoon. Ja sen taustalla on tämmöinen itsetuhoinen käytös, joka tapahtui osastohoidon aikana ja joka koettiin niin kuin otettiin sillä lailla, että ei ole motivaatiota. Ei niin, että olo oli niin huono, että ei muuta keksinyt. Elossa on kyllä, ei siinä mitään. No sitten vielä tämä yhteiskunnallinen taso aina välillä ajattelee, että no tämäkö se olisi sitten se, mikä niin kuin vaikuttaisi jotenkin näihin päättäjiin ja niihin päätöksentekijöihin esimerkiksi, jotka niin kuin hyvinvointialueella vaikka päättää sitten siitä, että mihin ne rahat menee. Mä en haluaisi asettaa niin kuin vastakkain sitä, että erikoissairaanhoito saa paljon rahaa, nimenomaan somaattisen puolen tutkimukset ja hoidot ja niin edelleen. Toisen kautta on myös sitä kysymystä esitetty, että hoidetaanko esimerkiksi vanhuksia liikaa.
kun vähän on aina välillä itsestä tuntuu, että on sitä ilmapiiriä, että kun kuollakaan ei enää saisi. Kaikin voimin pidetään elossa. En tarkoita myöskään sitä, etteikö vanhuksia pitäisi hoitaa. Vai onko niin, että nyt kaikkiin sellaisiin sairauksiin, johon päättävät ihmiset, jonka ikäisiä päättävät ihmiset alkaa jo olla, että heille voi tulla niin kuin näitä sairauksia kenties jo onkin, että niin kuin, annetaanko se rahaa niin kuin sen mukaan, mikä itselle tuntuu tärkeältä. Tiedän, että tämä on provokatiivista, mutta näinkin on kyllä ajatellut. Ja muutaman muunkin kanssa keskusteltu, että mikä se on, niin kuin se, kun niitä prioriteetteja täytyy kuitenkin jotenkin hakea. Että jos 2000-luvulla tosiaan on psykiatrian rahoitus, mielenterveyspalveluiden rahoitus, päihdepuolen rahoitus ajettu alas näin vahvasti. Mutta joo. Mennään sitten medikalisaatioon. No, mä oon sanonut, että mä oon psykiatrian pilaama logoterapeutti tai sitten toisinpäin logoterapian pilaama psykiatrinen sairaanhoitaja, mutta mulle on alkanut vähän medikalisaatio ja siitä jauhaminen niin jotenkin niin kuin mennä tuonne sisuksiin sillain, että siinä on herkästi se sävy, että ihmisistä puhutaan ikään kuin silloin, että no taas se meni lääkäriin ja on se nyt kumma, että pitää niin kuin tavallisista asioista ottaa tuommoinen pultti. Vaikka siinä on osa totuus, niin siitä huolimatta. Koska jos me ajatellaan ihan tavallista ihmistä, jolla on paha olla, joka ei tunnu saavan siihen mistään apua ja ei tiedä mistä hakisi, niin sehän menee sinne, mihin se kuvittelee, mistä se kuvittelee sitä apua saavansa. Ja aika usein se on lääkäri. Tai sitten, että minne hänet ohjataan. No, aika usein kun ollaan kädettömiä ja ei tiedetä, niin vaihtoehdoista, sitten ohjataan sinne lääkäriin hakemaan se lähete, ehkä niihin tarkempiin tutkimuksiin, että saadaan se diagnoosi. Ja sitten tietysti aika monelle se on ihan arkipäivää, että kun se ei saisi tulla maksamaan hirveän paljon. No, perusterveydenhuollon käynti, josta usein mielenterveyspalveluiden se hoidon tarpeen arvio alkaa, niin ne on nyt vielä sentään vain muutamissa kympeissä. Ja tästä mulle herää niin kuin semmoinen ajatus, että kuka sitä medikalisaatiota tukee tai ketkä ja ketkä siitä hyötyy. Joillekinhan se on se, että sitä on, niin siitä on hyötyä. Sitä ei ylläpidettäisi, sitä ei mahdollistettaisi, jos ei joku hyötyisi. Ja en sano, että se on taas niin yksiniittistäkään, mutta tämäkin kysymys herää. Ja sitten tosiaan se, että miten ja missä siitä puhutaan. Kun se on totta, niin siitä saa ja pitää puhua, mutta sitten, että mikä se on se, mistä kaikesta se syntyy, että tämmöinenkin ilmiö meidän maailmassa tässä ajassa on. Sitten kun palvelut eriytyy, niin, ja niitä on niin kuin, priorisoitava, niin sitten kysyn, että onko niin sanottuja terveitä ihmisiä mukavampia, helpompi hoitaa ja tukea, ja onko se ihmisten ongelmat on tänäkin aikana, kun mä oon tällä alalla ollut, ja tuossa kriisityössäkin se mun mielestä niin kuin näkyy, että ne on monimuotoisempia kuin aikaisempina vuosina. Ja tämä on taas myös niin kuin sitä, että onko ihminen sairas vai reagoiko se terveellä tavalla näihin nykyajan uhkiin ja tähän meidän
elämisen piiriin ja kaikkeen maailman tilanteesta lähtien. Ja tästähän me ollaan Lokon parissakin paljon puhuttu, että onko silloin niin kuin lääke se ainut apu tai sitten se, että on niin kuin, mä haluan diagnoosin mieluummin, että mä saan olla rauhassa. Mulla on joku selkeä syy tässä, että kun kaauksesta on vaikea sellaista löytää, niin on kivempi ehkä ottaa se diagnoosi, kun sietää niitä elämän epämukavilta tuntuvia asioita. Helpompaa tavallaan hetkellisesti, lyhytjännitteisesti. Pitemmässä juoksussa se voi vaikeuttaa monia asioita. Kovasti aikanaan tykästyin ja tykkään edelleenkin niin kuin tästä Rauhalan termistä, kun hän puhuu ihmisen suhteesta niin kuin omaan kehonsa, kehollisuuteen, tajunnallisuuteen ja sitten siihen situationaalisuuteen, eli suhteeseen niin kuin siihen elämän ympäristöön, niin hän puhuu epäsuotuisasta tai huonosta olemassaolon kokemuksesta ja kun sanat kantaa ajatusta, niin olen miettinyt tätäkin paljon, että pitäisikö meidän enemmän puhua näistä, tällä tavalla, vaikka näillä termeillä kuin sairauksina, ongelmina ja näin, koska tämä kuitenkin niin kuin musta kattaa lähes kaikki niin kuin mielenterveyden häiriön niin kuin oireet niistä voidaan puhua epäsuotuisena tai huonona olemassaolon kokemuksena. Pitää vilkaista kelloa. No niin, no mitä logoterapian apu voisi olla sit yksilöille, perheille, työpaikoille, yhteisöille? Ja tämäkään nyt ei ole uutta asiaa Lokon parissa toimineille ja paljon ollaan pohdittu näitä asioita, mutta nostin niitä nyt kuitenkin vielä niin kuin tähän, että miten voitaisiin sitä tietoa lisätä. Kun ihmiset tekee valintoja sen suhteen, että mistä ne lähtee hakemaan apua, niin jos ei ne tiedä vaihtoehdoista, niin eihän niitä silloin ole. Tai sitten, että jos on vain yksi vaihtoehto, niin ei se ole enää valinta, jos se täytyy vaan valita. Tai ei ainakaan niin kuin vapaa valinta, sen voi tietysti vielä valita, että yritänkö vielä saada helpotusta oloon vai teenkö jotain muita ratkaisuja tai en tee mitään. Miten sitä näkyvyyttä lisätään? Nämä on minusta semmoisia akuutteja kysymyksiä tänä päivänä niin instituutissa kuin LIFissä kuin yhdistyksenkin piirissä. Paljon mietitään näitä. Sitten mietin sitä, että kun puhutaan logolisästä, me puhutaan siitä paljon, että missä on se logoterapian paikka, niin onko niin kuin vielä katsottavissa jotenkin sitä, että hakeutuisikin yhteistyökumppaneiden, etsisi sellaisia yhteistyökumppaneita, joihin se logolisä niin kuin hyvästi mahtuisi. Ja tiedän, että onkin tehty. Jokainen logoterapeutti esimerkiksi, joka omalla alallaan toimii, niin varmasti tekee myös niin kuin logoterapia, tai jos tekee, niin voidaan puhua logolisästä. No, miten me voitaisiin vaikuttaa yhteiskunnalliseen toimintaan? Logoterapialla on hyvät opit, hyvät ajatukset, hyvät teoriat, niistä ei puhettakaan, mutta logoterapiaa voi soveltaa vain niin kuin ihmisten kautta. Ja tämäkin on minusta sellainen asia, jotenkin toivon, että sitä pohdittaisiin, että millä lailla mä voisin osallistua, millä lailla mä voisin tehdä, tai me yhdessä tehdä niin kuin
tunnetummaksi tätä verratonta filosofiaa ja teoriaa. Sitä kautta päädyin miettimään, että pitäisikö ottaa enemmän kantaa niihin ajankohtaisiin aiheisiin meidän omalla kotisivulla tai kotisivuilla puhutaan näin, ottamalla osaa keskusteluihin, kirjoittamalla lehtiin, sekin on tässä työn alla. Että ylipäänsä niin kuin myös tämmöisenä logoterapeuttisena yhteisönä, joka meillä on sitten kuitenkin aika iso, niin että enemmän suuntauduttaisiin ulospäin. Logoskahvilat toimii. Se on yksi hyvä niin kuin tämmöinen tiedon levittämisen paikka selvästikin ollut. Ja nämä webinaarit ja näin, mutta toivotaan, niin kuin, että tulee niin kuin myös tämän meidän logoperheen ulkopuolelta sitä osallistumista. Että jokainen, jos ottaisi hiukka vastuulleen, jos ei ole vielä niin kuin näkyvästi sitä logoa ja ajatuksia siitä niin kuin esille tuonut, niin semmoista henkilökohtaista mainostamista. Esimerkiksi tätä ihmiskäsityksen kirkastamista ja arvojen valaisemista ja nostoa, jos arvot on, voiko nyt sanoa matalat, mutta kestämättömät, eivät oikein vakaat. Ja sitten etenkin tämän asenteiden ja asennoitumisen merkityksen valaisemista. Ihan sen toivon tähden, kun tämä aika nyt on mitä on, tämähän ei ole pelkkää kurjuutta, että se pitää muistaa ja suhteuttaa. Monessa asiassa ajat on paljon paremmat kuin koskaan ennen, mutta että sitten kun nämä myrskypilvet niin kuin tässä valtaa alaa, niin että se toivo pysyisi, niin sitä asennoitumisen merkitystä ja että sen löytää sitä toivoa vaikka murusina, niin kuin joku asiakkaani joskus sanoi. Ja sitten sitä kautta taas mietin, että miten sitä käytännön toteuttamista ja soveltamista ja sitten logoon luottamista sen oman osaamisalan parissa ja vaikka omana elämän filosofiassa, niin ja niissä rajoissa vahvistetaan. Ja sitten kuitenkin tunnistetaan ja tunnustetaan ne haasteet ja rajat, mitä itse kullakin on yksilöinä ja yhteisöinä. Ja pyrittäisiin keskittymään siihen kunkin hetken mahdollisuuteen, esimerkiksi just silloin, kun nämä asiat nousee mieleen. Ja nyt on varttiaikaa, niin voi miettiä myös vaikka sitten, että mitä muuta nyt tai myöhemmin, mutta ja toki siis muutakin saa puheeksi ottaa. Saako kysyä, Tiina? Saa. Äsken mainitsit, että niin kuin sitä valinnan tekoa, että mistä hakee apua vai hakeeko ollenkaan, niin miten niin kuin ihminen voi hakeutua logoterapian avun piiriin? Niin. Jollei hän tiedä tai läheiset ei tiedä, että sellaista on olemassakaan, niin hyvä kysymys. Että just se, että miten me saataisiin näkyvämmäksi muuten kuin, miten minä sanoisin, mainostamalla. Joo, ehkä se mun ajatus nyt on niin kuin se, että pelkästään niin kuin semmoista tiedottamista suuntaan tai toiseen, niin jotenkin semmoinen, että me oltaisiin logoina osallistuvampia. Miten ihminen voi tietää? On varmaan paljon muitakin niin kuin vaihtoehtoja, joista ei tiedä, mutta puhutaan me nyt logon puolesta. No entä sitten, jos nyt meillä on
muutamakin sellainen kuulija, joka ajattelee, että saisikohan nyt meiltä jotenkin apua, niin miten sä nyt suosittelisit toimimaan tässä tilanteessa, kun hän nyt kuuntelee sinua, eikä tunne logoterapiaa Eikä ennestään? tunne logoterapiaa. No sittenhän meillä on esimerkiksi nämä web-sivut, joiden kautta saa myös yhteyden ihmisiin, jotka tarjoaa logoterapeuttista apua. Se on niin kuin selvä. Tai sitten kuka ilmoittelee missäkin, jos antaa tämmöistä logoterapeuttista, ennen sanottiin logoterapeuttista konsultaatiota, eli keskusteluapua. Ja joku fikkari, jossa mainostetaan koulutuksia ja näin, hyvä asia, mutta kenen käsiin se ohjautuu se lehti? Me en nyt tiedä, vastaanko minä mihinkään, että mulla on taas omituisen näköinen täällä tämä. No, mutta siellä on jonkun... Joo. Mä vielä sen verran kommentoin tähän, että jos nyt haluaa johonkuhun meistä saada yhteyttä sit niin kuin toimijoihin, jotka ollaan tämän webinaarinkin takana, niin logoterapia.fi on instituutin sivusto ja sieltä löytyy palvelut sivulta logoterapeutteja, jotka tarjoavat palveluita. Ja sitten toinen tämmöinen linkki on logoterapeuttihaku.fi. Se on Logoterapeutit LIF ry:n logoterapeuttien tämmöinen sivusto. Et jos nyt haluaa vähän ihmetellä, mitä tämä on, tämä logoterapeuttinen apu, niin esimerkiksi nämä näin. Ja yhdistyksetkin varmaan tietoa löytyy sitten, logoterapiayhdistys. Jatka vaan, Tiina, kiitos. Otan kysymyksiä. Täällä on käsi pystyssä, mutta mun täytyy nyt sanoa, että mulla on niin omituinen tämä näkymä täällä, että mä olen kuulolla. No niin, se käsi oli mulla pystyssä Ainakin. En tiedä, oliko jollain muullakin, mutta mun näkymässäni ei näy, että kellään muulla olisi. Palaan vielä myös tuohon valitsemisen vaikeukseen tai siihen, että onko ylipäätänsä valinnan mahdollisuutta. Olen useammaltakin tai muutamalta työterveyslääkäriltä kuullut, että heillä on tosi niin kuin kapea se valikoima, mitä he voi tehdä, jos ihminen tulee heille valittamaan mielenterveysjuttuja. Ja käypähoitosuositus on niin semmoinen suoraviivainen, mutta vaatii pitkää polkua ja siinä helposti käy niin, että vähän pienemmistäkin haasteista niin ajautuu sitten tämmöiselle sairausuralle. Kyllä. Ja näin ollen niin kuin se meidän tuomat mahdollisuudet pitäisi saada niin kuin siihen ammattikuntaan myös jotenkin. Ja ehkä niihin käypäsuosituksiin jonkinmoisena semmoisena kevyempänä väylänä. En tarkoita sitä, etteikö ole tilanteita, joissa se käypähoito on nimenomaan paikallansa, mutta kaikissa se ei ole. Ja sitten tulee mieleeni semmoinen, että meillä on muutama tullut myöskin opiskelemaan perusopintoihin työterveyslääkärin suosituksista. Eli on ollut sellaisia ihmisiä, joille sellaiset työterveyslääkärit, joilla on laajempaa muutakin osaamista, esimerkiksi filosofian opintoja, niin on sanonut, että sulla on 2 vaihtoehtoa, lähdet sairausuralle tai lähde opiskelemaan logoterapiaa. Ja sen tähden mä niin kun suosittelen, ei kaikkien tarvitse lähteä pitkään koulutukseen suinkaan, ainakaan ellei ihan alkuun siitä on varma, mutta meillä on näitä lyhyempiä ja myös verkkokoulutuksia, joissa voi tutustua ihan turvallisesti siihen, mitä logoterapia saattaisi antaa. Ja nyt esimerkiksi on paraikaa hakuaikaa seuraaviin Eskosalmen kestävää elämää -koulutuksen, jossa nimenomaan keskitytään näihin tämän ajan niin kuin haasteisiin ja mitä epämukavuutta tai semmoista pelkoa ja ahdistusta ne saattaa herättää ja miten niihin voisi löytää evästä logoterapiasta. Sen tähden mä suosittelen, että
katsotte näitä keskustelumahdollisuuksia, mutta ehkä myös jotakin koulutusmahdollisuuksia. Ja sitten kun toi Päivi sanoi näistä meidän logoterapeuttipalveluista, niin instituutin verkkosivuillahan on paljon myös sitten siis kaikkien näiden koronan aikaisten ja sen jälkeisten webinaarien tallenteita. Sieltä löytyy varmasti myös semmoisia niin kuin omaan teemaan kiinnostuksen kohteeseen sopivia asioita, niin pääsee tutustumaan alkuun, että miten se logoterapia nyt voisi tuoda tämmöiseen tilanteeseen. Että tämmöiset mulle tuli nyt mieleen kaiken sen lisäksi, mitä sanoit. Mm. Ja sitten se, että oikeastaan piti tuolla välissäkin jo sanoa sitä, että kun puhun logoterapian lisästä, niin logoterapian paikkahan on siis mun mielestä ensisijaisesti just ennaltaehkäisyssä, jos me ajatellaan sairauksia, että se on ihan se 1000 taalan paikka, tai sitten näitä jälkeen aikanaan elämäntaitoryhmät, joka on siis lyhyt katsaus oikeastaan, niin kuin mitä logoterapia on, niin alettiin pitää niitä ihmisille, jotka lopettivat hoitoaan psykiatrian poliklinikalla, tavallaan niitä työkaluja, jolla niin kuin sen elämänsä saisi jotenkin kuosissa pidettyä. Mutta siellä on vielä Pia kysyy käsi pystyssä. Joo, mä yritän saada täältä kaikki mahdolliset kamerat ja mikit mukaan. Siis mulla ei ole sinänsä, kunhan nyt vaan kommentoin. Mä mietin just että mä toimin uraohjaajana tällä hetkellä ja törmään paljon ihmisiä, joilla on myöskin mielenterveyden kanssa ongelmia, kaikenikäisiä ja näin, mutta että tavallaan tämä medikalisaatiokin on osaltaan mennyt siihen, että ihmiset tunnistaa oikeastaan vaan, että no se Kelan pitkä terapia, siihen tarvitsisi päästä. Ja niin kuin yritän sitten omalla tavallani keskustella siitä, että onko se ainoa oikea ja mitä muita vaihtoehtoja voisi olla ja voisitko sieltä terveydenhuollosta kysyä ensin vaikka vähän lyhyempää terapiaa, että ei se ei välttämättä vie autuuteen se pitkä terapiakaan. Ja yksi asiakas oli, joka oli nyt jo 2 vuotta käynyt terapiassa joka viikko ja sitten hän rupesi itsekin niin miettimään, että tarvitseeko siellä käydä niin usein. Mä sanoin, että no ootko jutellut sen terapeutin kanssa? En katso, kun jos siltä menee sitten se elanto siinä, kun mä jätän käymättä. No se ei ole ehkä sun asia miettiä. Et ihmiset on myös niin kuin, kun heidät ohjataan siihen putkeen ja kukaan ei tavallaan auta heitä kyseenalaistamaan sitä, niin he vaan sitten nyökyttelee ja menee. Kiltisti, joo. Niin, että tämä on ehkä se, että mitä jokainen, joka ihmisten kanssa tekee töitä ja törmää näihin tilanteisiin, niin voi ehkä sitten vähän auttaa kritisoimaan, sitä ihmistä kritisoimaan sitä omaa tilannettaan, että onko tämä näin ja voisiko olla jotain muuta ja voisiko myös vaatia siltä terapialta jotakin. Mm. Olen myös tavannut useamman ihmisen näiden vuosien aikana, joka on tullut sitten syystä tai toisesta on ollut missä tehtävässä hyvä ja niin kuin, vastaanottoa pitämässä, niin, jotka on kertoneet, että 2 vuotta kävin, joku sanoo, että 3 vuotta, kun on saanut sen optionkin, ja mitään hyötyä ei ollut. Ja moititaan. Tämän taustallahan voi olla montaa asiaa, mutta että on kyllä muutamilta kysynyt, ja 2 vuotta jaksoit käydä, että minkä ihmeen takia. Vaikka ei se häntä siinä hetkessä auta, mutta että siis on ollut pakko ihmetellä jotenkin just tätä, että jollei se toimi ja jos ei se ole vastaus. Että on myös, näillä on asioilla aina niin kuin varjopuolensa. Että on hyvä puoli, että tarvittaessa saa sitten vaikka sitä terapiaa, saa sitä keskusteluapua, saa ratkottua. Se on siis hyvä asia. Tässä ei ole tarkoitus mitenkään mollata sitä. Mutta että miten näitä muita esimerkiksi nyt meidän kohdalla, jotka logoa koitetaan eteenpäin viedä, niin että miten me saadaan ääni kuuluviin oppilaitoksiin tai mihin hyvänsä. Tätäkin on mietitty tuolla yhdistyksen puolella, että saisiko niin kuin joksikin
vaikka sivuopintoihin tai vapaaehtoisiin opintoihin, kun vapaamuotoisiin opintoihin niin kuin logo jotenkin ujutetuksi, että se saisi vähän enemmän niin kuin jotenkin sitä näkyvyyttä. Se tarve on varmaan niin kuin monella muullakin, mutta että kun jotenkin semmoinen, ja siksi mä ajattelen myös niin kuin sitä, että semmoisen yhteiskunnallisen keskustelun kautta, että jos siihen olisi haluja olisi, mutta taidoista en niin tiedä, mutta kai tässä pitää ruveta jotenkin antamaan vastauksia myös, kun eläkeläisellä on aika lukea lehtiä ja seurata mediaa, että pitäisikö niitä nyt ruveta laittamaan paperille kerta kaikkiaan niitä ajatuksia, mitä mielessään vastailee joihinkin tilanteisiin ja yrittää saada niitä esille, kun se on niin kamala yksipuolista välillä tuo. Joo. Kolme minsaa. Vielä kerkiäisi muutaman kysymyksen tai kommentin ennen kuin mä sitten rupean päättämään tätä yhteistä tilaisuutta. Chatissa ei näy olevan ainakaan yhtään mitään, enkä näe yhtään kättä pystyssä. Onko totta? No, Sitten mä varmaan alan lopetella tätä loppupuheenvuorojen osalta, vai onko sulla, Tiina, jotain vielä, mitä haluat sanoa? no eiköhän tässä nyt tullut tykitettyä niin kuin asiaa. Toivon mukaan jotain ajatuksia kuitenkin sitten herättää ihmisissä. Kiitoksia. Mun mielestä tuli paljon uutta tutkimustietoa, tuoretta tutkimustietoa ja varmasti myös uusia näkökulmia. Mukana näyttää olevan myös sellaisia, jotka eivät ole mitään pitkää logoterapiakoulutusta käynyt, niin ihan taatusti oli heillekin sellaisia näkökulmia, jotka hiukan ehkä sai ajattelemaan jotakin. Ja ihanaa, kun kokemus puhui, tohdit ja annoit omasta kokemuksestasi, niin kiitos siitä. Tämä oli siis kevään toiseksi viimeinen webinaari. Seuraava webinaari on 5.5., siis toukokuun 5. päivä samaan aikaan kello 18. Ja silloin on Miia Salo tammikuussa väitellyt, logoterapiasta tohtoriksi väitellyt esiintymässä. Ja hän puhuu tarkoituksesta ja merkityksestä, jotka molemmat on tänä päivänä aika paljon tapetilla. Hyvin monissa nyt vuoden parin aikana tulleissa kirjoissakin, joissa puhutaan mielenterveydestä tai työorganisaatioista tai tämän tyyppisistä asioista, hyvinvoinnista, niin on ainakin jonkinmoinen maininta logoterapiasta, niin usein silloin sitten nämä merkitys- ja tarkoitustermit on siellä iloisesti sekaisin, ja Miia puhuu niistä. Ja sitten siihen liittyen me tehdään uusi kokeilu. Me järjestetään Turussa instituutin toimistolla samaan aikaan tämmöinen kisastudio. Eli yleisön pyynnöstä. Yleisö on toivonut, että olisi ihanaa, kun saisi livenä keskustella kasvotusten sitten webinaarin aiheesta, mitä webinaarissa on esitetty. Eli he haluavat tulla paikalle ja sitten keskustella siellä teemasta. Ja me tarjotaan sellaista mahdollisuutta, että ainakin te, jotka olette täällä lähellä Turkua, niin tulkaa sitten instituutin toimistolle silloin seuraamaan yhdessä sitä Miian webinaaria ja sen jälkeen keskustelemaan aiheesta. Ja siis kiinnostusta selvästi logoterapiaan on, mutta silti perusopintoihin ei tullut määräaikaan mennessä riittävästi hyväksyttäviä hakemuksia, niin siirrettiin kuukaudella eteenpäin, eli alkaisi 7. toukokuuta ja hakuaika on siis huhtikuun loppuun.
Ja uudet tiedot löytyy nyt sitten jo instituutin verkkosivuilta. Että vielä mahtuu siis tosiaan mukaan ja tulkaa ihmeessä. Perusopintoihinhan ei tarvitse olla niin kuin suunnitelmia koko koulutuksesta, vaan voi tulla ihan yhtä hyvin ammatillisista syistä kuin ihan itsensä kehittämisen näkökulmasta. Ja syksyllähän sitten tietysti on, pyörii nämä meidän muut koulutusvaiheet, eli siis syventävät Tampereella alkaa, soveltavat Turussa ja soveltaviin näyttää tulevan 2 ryhmää, torstairyhmä ja perjantairyhmä, mutta mukaan mahtuu vielä. Ja sitten on se keskustelun ohituskurssi syyskuun vaihteessa. Ja nyt mä muistuttaisin teitä, jotka olette nyt jo logoterapiaohjaajia tai logoterapeutteja, että meidän eettisissä ohjeissa todetaan, että logoterapeutti sitoutuu ylläpitämään logoterapiaosaamistansa ja vahvistamaan sitä. Niin nämä kaikki on myös semmoisia, mihin voitte tulla niin kuin täydennyskoulutukseen ja ne luetaan täydennyskoulutukseksi. Ja sitten se Eskon kestävä elämä, niin sielläkin on ollut siis ihan yhtä hyvin koulutettuja logoterapeutteja päivittämässä tämän ajan tilanteeseen omaa osaamistansa, kuin sitten ihmisiä, jotka ovat vasta kiinnostumassa logoterapiasta. Ja palautteiden mukaan kovin hyvin ovat sopineet sinne yhteen. Että tämmöisiä nyt tällä hetkellä. Ja seuratkaa meidän verkkosivuja ja uutiskirjat tulee edelleen sähköisenä kerran kuussa. Ja sitten jos tulee hyviä ideoita tai kysymyksiä tai webinaariaihe-ehdotuksia tai muuta, niin pistäkää reilusti tulemaan. Me otamme vastaan. Kaikille hyvää pääsiäistä. Se on pian edessä. Ja kevättä valo lisääntyy. Se on aina hyvä asia. Ja tuokoon meille myöskin sitten uutta puhtia vielä logoterapian tunnetuksi tekemisessä. Kiitos kaikille. Kiitos.